Moi! Tervetuloa viikon ajokoehylsyjen pariin. Ja me ollaan koostettu tässä nyt teille tämmöisiä tyypillisiä ajokoehylsyjä ja sitten samalla käydetään vähän läpi, minkälaisia tilanteita ne on ollut. Ja tärkein asia tälle hommalle on se, että me käydetään oikein löytää niitä keinoja, miten sulle ei kävisi näin. Mä oon Vartiaisen Peku, reilun parinkymmenen vuoden liikenneopettaja taustoilla. Kerron vähän tapauksia, mitä mulle on sattunut vuosien varrella ja minkälaisia hylättyjä oppilaat on saanut ja mistä ne asiat on johtunut. Näiden videoiden avulla pyritään vähän niin kuin jeesaamaan teitä siihen, että miten te pääsitte hommassa maaliin kertayrityksellä, mihin asioihin teidän pitäisi satsata tässä hommassa. Ykkösenä on tämmöinen oikeastaan aika tyypillinen tilanne. Melkein voisin väittää, että yleisin hylsy, mitä mulle on koskaan käynyt. Auto numero 1, jota ajaa ajokokeessa oleva oppilas. Sitten meillä on tuolla kakkosena polkupyöräilijä. Ja kolmosena sitten tuonne piisattu vasemmalta tuleva auto. Ja tilanteessa auto numero 1 on kääntymässä oikealle, tasa-arvoinen risteys. Kuljettajan havainto menee tuonne kolmoseen vasemmalta tulevaan autoon, joka kuulisi väistää tätä autoa numero 1, mutta se katse jää jumittuu sinne, että tuleeko se auto sieltä vai ei. Ja unohdetaan kokonaan katsoa sitä omaa väistettävää, eli täällä tätä kakkosta kevyen liikenteen väylällä kulkevaa kuljettajaa. Tai sitten selitellään sitä, että katoinhan mä peilistä, katoinhan mä tuolla 300 metriä ennen kuin tulin siihen risteykseen, että eihän siellä ketään ollut. Nyt jos ajatellaan tilannetta esimerkiksi liikenteessä, me tullaan risteykseen 10-15 kilsaa tunnissa, hyvin hiljaa, ruvetaan tarkkailemaan tilannetta. Tämän päivän sähköpotkulaudoilla päästään täältä tulemaan 25 kilsaa tunnissa. Ainut turvallinen tapa kääntyä tuohon suojatin päälle on se, että me tehdään se havainto olan yli katsomalla kuolleeseen kulmaan ennen kuin se auto lähtee kääntymään. Sitä päänkääntöhavaintoa kuolleen kulman katsomista turhaa tehdä täällä enää suojatien päällä ja katsoa nyt tuohon suuntaan, isketään silmää sille fillarille, että hei kiva kun sä ajat mulle kylkeen. Silloin sä oot armotta myöhässä jo. Näitä tilanteita sattuu erittäin usein ja ei tässä ole kuin pari viikkoa aikaa, kun oppilas lähti vastaavalla tavalla kääntymään. Virhe tuli siinä kohtaa, että hän jumittui katsomaan vasemmalta lähestyvää isompaa autoa. Sieltä tuli vielä kuorma-auto, hän säikänti sitä, hän jäi kattoo, että sieltä tulee kuorma-auto, mitä mä teen, apua. Sitten se lähti kääntymään, hei se väistää mua, lähti kääntymään ja täällä olikin pyöräilijä tulossa, joka unohtui täysin katsoa tutkinnan vastaanottajan painotti jarruun ja homma oli sitä myöten selvä. Tässä oli meidän ensimmäinen hylätty ajokoe, mikä me kerrottiin ja vähän syitä ja seurauksia sen taustalle. Ja näitä rupeaa viikoittain tippumaan teille sitten tuolta lisää. Käydään aina keissi läpi ja pohditaan, miten te voitte sen tilanteen välttää.